Nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Uhri kaiken kattava, maksoit hinnan korkeimman. Taivaan portit meille aukaisi. Nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Jeesuksen on voima. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet on nyt pakko kertoa tästä laulusta semmoinen todistus, että joskus oli Nouse Suomi-tapahtuma, tuolla Markus järjesteli niitä siellä, niin mä kävin siellä ja ajoin tuolla samalla pikku ranskalaisella autolla ja sinne itsekseni, niin mä ajoin 800 kilsaa sitä ja sitten viimeinen ilta, edellistä viimeinen ilta oli ja mä ajoin kotiin, niin Henki sanoi mulle, että älä laitakaan musiikkia autoon ja sitten mä laitoin ja kuulkaa enkelit laulo tätä laulua. Se koko auto oli ihan ja there is power in the mighty name of Jesus, vai miten se menee englanniksi, mutta se laulu kuuluu ja nyt lauletaan oikein silleen, hei ne enkelit on täällä nyt, ne on nyt täällä. Nyt lauletaan uudelleen silleen, että me todistetaan yhdessä, me ollaan samaa, taivas on auki. Nimessä Jeesuksen on voimaa. Nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Se kahleet murtaa.
maksoit hinnan korkeimman. Taivaan portit meille aukaisit. Armeijan mä näen nyt nousevan. Armeijan näen nousevan. Armeijan näen nousevan. Armeijan näen nousevan. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Chamo no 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 be kere me tere ne nyo chene kia la fere re re chia la mo kia mo ho ho Jesus. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Nyt mä koen, että meidän pitää siunata Hämeenlinnan kaupunki ja tämä on tämän kaupungin Herra. Löydätkö sieltä tämän kaupungin Herra? Kiitos. Elikkä siunataan nyt kaikki Hämeenlinnan kaupunkia. Tämän kaupungin Herra, näiden ihmisten luoja, koko kansamme suojaa. Sä oot toivo toivottomalle, rauha rauhattomalle, valo pimeyden yllä. Kansamme suoja, sä oot toivo toivottomalle, rauha rauhattomalle, valo pimeyden yllä. Tähän kaupunkiin. Vielä näemme suurempaa hänen armoaan, julistakaa tähän kaupunkiin. Tämän vielä näemme suurempaa hänen armoaan, julistakaa tähän kaupunkiin.
kaupungin Herra, Jeesus, näiden ihmisten luoja, koko kansamme suoja. Sä oot toivo toivottomalle, rauha rauhattomalle, valo pimeyden yllä. Hänen armoaan, julistakaa tähän kaupunkiin. Kerran vielä, Herra vertaista se ei ole. Herra vertaista se ei ole. Herra vertaista se ei ole. Syvää jokea, nyt lähdemme virtaan. Isä taivaan, Isä suurin, tätä kaupunkia kädelläsi siunaat. Isä taivaan, Isä meidän, tätä kaupunkia kädelläsi siunaat. Isä taivaan, Isä suurin, tätä kaupunkia kädelläsi siunaa. Isä taivaan, Isä meidän, tätä kaupunkia kädelläsi siunaa. Siellä syvänä joki virtaa, missä poikasi risti loistaa. Siellä syvänä joki virtaa, elävä vettä. Isä taivaan, Isä suurin, huntu kasvoiltamme poistaa. Isä taivaan, Isä meidän, ei ole kaltaistasi toista. Siellä syvänä joki virtaa, missä poikasi risti loistaa. Siellä syvänä joki virtaa, elävä vettä. Isä taivaan, Isä suurin, tätä kaupunkia kädelläsi siunaa. Isä taivaan,
Isä meidän, tätä kaupunkia kädelläsi siunaa. Siellä syvänä joki virtaa, missä poikasi risti loistaa. Siellä syvänä joki virtaa, elävä vettä. Siellä syvänä joki virtaa, missä poikasi risti loistaa. Siellä syvänä joki virtaa, elävä vettä. Mutta pysähdy sinä hetkeksi tähän, niin minä julistan sinulle Jumalan sanaa. Hienoa, että olet pysähtynyt elämässäsi hetkeksi ja tullut tähän tilaisuuteen mukaan. Ja minä haluan julistaa sinulle Jumalan sanan. Profeetta Samuel sanoi näin Saulille ennen kuin voiteli Saulin kuninkaaksi. Ja siinä oli tietysti moniakin asioita, mutta sitten tuo asia huipentuu, kun Samuel sanoo, ja Herran henki tulee sinuun, ja sinäkin joudut hurmoksiin niin kuin hekin, ja sinä muutut toiseksi mieheksi. Ja nämä ennusmerkit käyvät toteen, niin tee, mitä tehtäväksesi tulee, sillä Jumala on sinun kanssasi. Kuinka moni teistä haluaa kuulla Herran sanaa? Amen. Kuinka moni teistä haluaa muuttua? Amen. Herran henki tulee sinun ja sinä muutut toiseksi. Kun sitten vielä Samuel voiteli Daavidin toiseksi Israelin kuninkaaksi, niin Daavidista sanotaan, että Jumalan henki tuli häneen siitä päivästä ja yhä edelleen. Halleluja. Sanotaan yhteen ääneen, tule Jumalan henki minuun nyt ja yhä edelleen. Siis tule Jumalan henki minuun nyt ja yhä edelleen. Ja nyt yhdessä. Tule Jumalan henki minuun nyt ja yhä edelleen. Eikö tuntunut hyvältä? Halleluja. Jumalan henki haluaa tulla meihin. Me olemme pysähtyneet. Kuulemme Mikon kautta tänään Jumalan sanan ja Jumalan henki tulee meihin, muuttaa meitä, tulee meihin nyt ja edelleen. Noustaan ylös yhteiseen alkurukoukseen ja pikkusen tässä iässä alkaa muistelemaan menneitä, niin pyydän, että kaikki te, jotka olette tulleet Kouvolasta, olin 5 vuotta Kouvolassa pastorina, niin tulkaa tänne eteen. Mä haluan teidän kanssa seisoa hetken täällä yhdessä. Te, jotka olette tulleet Kouvolassa, niin tässä he ovat. Halleluja. Ja he myöskin rukoilevat. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus Kristus, että sun nimessäsi ja veressäsi on voima tänäänkin, Herra. Halleluja. Saamme turvata, Herra. Turvata, Herra, sun veres voimaan, Herra. Kiitos, Herra. Sinä olet väkevä tänäänkin, Herra. Sinä olet sama eilen, tänään ja iankaikkisesti, Herra. Halleluja. Halleluja. Kiitos, Herra, että sinä et koskaan muutu. Mutta kiitos, Herra, että me muutumme. Herra, me haluamme muuttua.
muuttua, Herra. Yhä enemmän sun kaltaiseksi, Herra, halleluja. Toisiksi miehiksi ja toisiksi naisiksi, Herra. Kiitos, Herra, että sinä muutat, halleluja. Kiitos, että sinä rakastat meitä, Herra. Sinä haluat osoittaa rakkautesi meitä kohtaan ja meidän kauttaamme, halleluja. Kiitos, Herra. Kiitos, Jeesus, mitä teet tänä iltana, halleluja. Kiitos ja kunnia, Herra, sinulle. Kaikki ylistys ja kunnia, Herra, sinulle, halleluja. Halleluja. Kiitos, Jeesus. Amen. Kiitos, Jeesus, että olet täällä kanssamme, Herra. Kiitos, että täytät meidän jokaisen janon, Jeesus. Kiitos, Herra. Me olemme tulleet hakemaan tulta, Jeesus, ja voitelua. Ja Jeesus, älä anna meidän kenenkään lähteä ilman sitä. Herra, me emme ole mitään ilman sinun voiteluasi, Jeesus. Täytä meidät jokainen. Puhista pönttö, jos ei muuten. Herra, ilmesty. Pelasta. Uudista ja paranna. Siinä ne kolme on, millä me selvitään, Herra. Ja anna tuli ja voima meille kaikille. Kiitos, Jeesus, suuruudestasi. Herra, me emme tarvitse ruokaa emmekä kahvia, vaan Herra, tultasi ja voimaasi, Jeesus. Kiitos, Herra, hyvyydestä ja armosta ennen kaikkea, että me kelpaamme, Herra, sinulle. Totisesti, Jeesus. Joo, kiitos Jeesus, että olet täällä meidän kanssamme henkesi kautta. Ja saadaan kiittää Isä sinua Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen, aamen, halleluja. Menkää nyt äkkiä pois ja istukaa, muuten täällä alkaa tuli palaamaan vähän. Halleluja, kiitos Herra. Istukaa, alkaa hyvin. Halleluja. Kiitos, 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 kiitos. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Halleluja. Nämä oli terveiset Kouvolasta. Mitä se onkaan, kun taivaasta tulee terveisiä. Halleluja. Koita vaan varoa, että se joutuisi hurmoksiin. Halleluja. Halleluja, halleluja. Halleluja. Profeetta sanoi Samuille, sinäkin. Halleluja. Tekisi mieli sanoa, että sinä, joka ajattelit, että kaikki muut, mutta en minä. Sinäkin. Halleluja. Sanotaan yhtä ääneen, sinäkin. Sinäkin. Halleluja. Eetu, se tarkoitti sinuakin. Halleluja. Kiitos, Jeesus. Sinäkin. Turun veljet, tekin, halleluja. Kiitos, Jeesus. Halleluja, halleluja. Kofana bartonelepe. Kiitos, Jeesus. Kiitos Hannulle ja Hämeenlinnan siskoille ja veljille, että olemme saaneet olla yhteistyössä. Kaikille teille, jotka olette olleet mukana, kiitos. On hienoa tavata siskoja ja veljiä. Me äskeisessä tilaisuudessa keräsimme uhrilahjan ja toivottavasti annoit kaikki rahasi, niin nyt voit olla sitten ihan hymyillä vaan, kun kuuntelet uhripuhetta. Mä mainittin ensimmäisessä kokouksessa, että me tultiin Amerikasta ja me asuttiin 3 vuotta Laihialla, mutta jouduttiin sitten lähtemään sieltä, kun ei opittu talon tavoille. Niin sillä aikaa me siinä tutustuttiin erääseen Laihian miehen, ja hänellä kävi sitten yhtenä kesänä kaukaisia sukulaisia täältä Etelä-Suomesta kylässä. Tai siinä perheeseen, niin sanovat, että saatte ilmaisen matkan Etelä-Suomeen. Heidän kyytillä mahtuu, ja 3 siitä suvusta sitten mahtui sinne autoon, niin tulivat sitten erääseen Etelä-Suomen kaupunkiin, ja totta kai Laihian pojat olivat innoissaan, kun pääsivät, kävivät kaupungilla kaikki nähtävyydet katsomassa, siis kaikki mihin pääsi ilmaiseksi, niin niihin kaikkiin paikkoihin menivät. Ja sitten olivat käyneet paikat läpi, niin huomasivat, että kirkkoonkin pääsee ihan ilmaiseksi. Ja menivät sitten kirkkoon Jumalan palvelukseen ja nauttivat siellä kaunista laulusta ja Jumalan palvelusta. Mutta sitten tuli uhrin kantamisen vuoro. Silloin Laihian pojat vähän katsoi toisiinsa, että
ilmaiseksi tänne pääsi, mutta nyt täällä kuitenkin kerätään rahaa. Mutta laihialaisethan on älykkäitä ihmisiä, niin sitten kun heitä kolme oli, niin yksi pyörtyi ja kaksi otti sitten kainalostakin ja kantoi pihalle. Ja tulivat sitten takaisin, kun uhrin kanto oli mennyt pois. Et jos täällä on laihialaisia, niin ymmärrämme, jos sinulle tulee jotakin asiaa nyt seuraavan laulun aikana muualle. Mutta te, jotka ette ole laihialta kotoisin, niin me tämän tilaisuuden kaikki toiminnan teemme talkoilla. Mutta keräämme uhrilahjan evankeliointia varten, jota Miko tekee siskojen ja veljen kanssa, jotka haluaa olla työyhteydessä hänen kanssaan, niin tällä Jeesus-pussilla. Kuinka moni teistä on nähnyt tämän Jeesus-pussin? Puolet on nähnyt. Kenen mielestä se on niin kuin sen näköinen, että sillä kehtaa evankeliumin työt? No niin, me, jotka ollaan nähty, on sitä mieltä, että se on hienon näköinen bussi. Nyt se on kuitenkin niin, että se ei ole katsastettu ja pikku remontti pitäisi tehdä, että saataisiin se tänä kesänä myöskin palvelemaan. Niin sielujen voittamiseksi, evankeliumin työn eteenpäin menemiseksi tuon Jeesus-bussin avulla, niin keräämme seuraavan laulun aikana uhrilahjan. Ja sitten laulun jälkeen Miko Puustelli niin tulee puhumaan ja johtelee tilaisuuden sitten siitä eteenpäin myöskin. Pitikö vielä jotain sanoa? Halleluja. Herra, kiitos, että siunaat kannettavan uhrin ja siunaat jokaisen uhraajan. Vaikuta, Herra, meissä tahtomista ja tekemistä. Me kiitämme, että meillä on joka päiväinen leipä ja kaikki, mitä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan, sinä olet luvannut antaa. Herra, me siunaamme Mikon järjestöä, että sitä kautta evankeliumi voi mennä eteenpäin. Ja pyydämme, Herra, että tuo Jeesus-bussi pian pääsisi toimintaan ja joku sielu tämän kesän aikana tuon toiminnan kautta löytäisi sinut. Kiitos, Herra, että saadaan olla mukana tässä ihanassa työssä. Kiitos, Herra, että siunaat tämän tilaisuuden ihan loppuun saakka ja siunaat jokaista meitä Jeesuksen nimessä. Aamen. Veressä Jeesukseen on voimaa. Veressä Jeesukseen on voimaa. Veressä Jeesukseen on voimaa. Se kahleet murtaa, se kahleet se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Uudelleen veressä. Veressä Jeesuksen on voimaa. Veressä se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Uhri kaiken kanssa.
korkeimman. Taivaan portit meille aukaisi. Kaikki. Nyt otetaan oikein semmoiset, että mitä armeijasta kuuluu. Armeijan nään nousevaa. Armeijan nään nousevaa. Armeijan nään nousevaa. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Mennään kerran veressä vielä. Veressä Jeesuksen on voimaa. Veressä Jeesuksen on voimaa. Aamen, aamen. Kiitos.